Tervehdys, minä herra Monotonia, jatketaan XCOMia, enemy unknown. Viimeksi mä taisin vähän niin kuin lupailla, että hyökätään sinne vihollisen baseen. Meillä on council report tulossa 8 päivän päästä. Mä en viimeksi kattonut. Periaatteessa huono aika hyökätä, koska se hyökkäys alentaa maailmanlaajuista paniikkia ja kaikkea, että se on suuri bonus. Että se voisi käyttää vasta sitten, mutta tämä peli ei todellakaan etene ilman, että se baserhyökkäys tehdään. Joten katsotaan, onko meillä, katsotaan meidän shoulderit täältä. Kaikki on kunnossa ja meillä on, me taidettiin menettää silloin aikanaan se yksi assautti. Se, mitä mä oon joka jaksossa varmaan ollut sillä lailla, että onkohan se yksi sairaslomalla? Tai sairastuvalla? Olisi kiva, jos olisi toinen assaultti. Oliko meillä tilanne päällä? Ei ollut. Eli kai me hyökätään sitten sinne vihollisen baseen. Kyllä. Kyllä, kyllä. Eli tarvitaan paljon tulivoimaa. Mut hei, tää tyyppi ei kuulu tähän porukkaan. Eli otetaan koko ykköstiimi mukaan. Joten tämmöset. Oh, no joo, nollataan noin koko sen varustus, ei siinä mitään. Joo, sille jää toi kypärä, mutta ei se mitään. Ja täältäkin. Ei hitto muuta, no onks meillä nytten. Meillä on 3 heavy-jätkää, se on aika. Se on aika paljon tulivoimaa, joo. Assault support. Joo. Mä luulen, että sittenkin otetaan tää supportti täältä. Toi sniperi, sille ei ole tarpeeksi kokemusta tää hommaa, mutta Scarecrow. Sä oot sittenkin tiimissä. Ja sulle laitetaan toi ja toi. Ja Colonel Wood. Sulle parhaat aseet. Check, check ja Arc Thrower. Sitten meillä on yksi medikitti tuolla. Frag grenade, scope, Arc Throwerit. Eiku niin, 2 medikittiä joo. Eli tää on ihan hyvä tiimi. Eiks vaan? Onko jotain. Onks tolla. Sillä on light plasma rifle. Okei, ehkä me korjataan se asia vielä ennen hyökkäystä. Eli katsotaan, mitä se maksaa nykyhinnoilla tää. Blasmer räipylly. 127, eli myydään jotain ja sitten päästään niin kun hommassa eteenpäin. Eiks toi ole aika hyvä? Se oli 126 vai? Sellaista kun mä sieltä valehteli. Ja drone wreckejä ei myydä todellakaan. Ja build plasma rifle. Jep. Nää se tulee tämmönenkin. Välianimaatio. Katsotaan nyt tää. Oli vähän kuuma. Sepäs oli tieteellinen testi. Eli joo. Shout. Ja nyt sulle se ase käteen, niin päästään. Ei sulle. Onks ne vaihtanut? Ei ne kai vaihtanut paikkaa sentään sillä väli. Olis kiva, jos tälläkin olisi toi.
laserpistooli vähintään, mutta... kahdet Arc Roverit, medikitti, scope, frag grenade. Tää on nyt varmaan paras tiimi, joka me saadaan tällä harjoitusajalla kasaan. Hyökätään. Joo, periaatteessa... No en tiedä. Mä oon venyttänyt tää alien base assaultia kyllä aika pitkälle. Mä en tiedä muuttuuko tän tehtävän vaikeustaso. Thanks to Dr. Vollen's research and some clever developments done in engineering. Identify and capture the base commander if possible. No, mä ainakin ajattelin, että sitä yritettäisiin. So let's make sure we do it right. Ai ai ai. Okei. Täältä saa paljon resursseja, jos selvitään. God only knows what they're doing to these people. All the more reason to blow them to hell. Get moving. So far we don't have visual confirmation on the hostiles. Okay, mihin suuntaan? We're expecting heavy resistance. They're probably moving into position as we speak. Tos on seinä, eli tää peli etenee tohon suuntaan, okei. Okay. Ja. Mites me lähdetään liikenteeseen? Tällä on aika hyvä kantama. Well, it looks like we found where they've been taking the abductees, but that still doesn't explain what the purpose of all this is. Joo. Mites tää? Tätäkin pääsee aika hyvin. Okei, aika hyvä aloitus. Ja tää ensimmäinen huone on näin lyhyt. Ah, mutta tuolta sivusta voi tulla muuta. Ei ketään. Hei vitsi, oliks tosakin... Täälläkin oli osasto, mutta... Joo. Mites täällä muuten on porukka jakaantunut? Tää on support. Assault. Ehkä tän supportin pitäisi mennä tänne. Medikiti kummallakin puolelle. Ja sniperi. Jep. Varaudutaan siihen, että joku tietää, että mulla on tää. Voi olla, että ensimmäinen osio päästään ihan ilman mitään vuorovaikutusta vihollisen kanssa. Mielenkiintoisesti ilmaistu, mutta... Joo, kai tää menee. Mutanttien ääniä siinä ainakin kuuluu tossa välissä. Joo, sniperi voi olla ainakin valmiudessa. Okei, millaista siellä näyttäisi eteenpäin oleva? Onko tossa niinku... Joo, tossa on vähän korkeammalla tommoset tasot. Sitten tää laskeutuu taas alaspäin varmaan. Okei. Katsotaas, käydään tossa, jos se näkisi tonne jotain. Et ei tuo mitään. Tää on ovi. Mutantteja. Hey, you hear anything?
Ne ei paljastunut vielä. Hitto, kun sniperi ei pääse Overwatchiin nyt. Ketä tässä on? Juu, noin kaksi. Tää on... Onks tällä se Deep Pockets Den Smoke? Joo, tällä ei oo vielä mitään. Joo, tässä tää on ihan turha. Mut mä en uskalla liikkua oikeastaan tohon. Mitä hittoo? Oh. Katsotaan. Okei, toi on hyvä paikka. Ne varmaan herää nyt niitten omalla vuorolla. Okei. Eli täytyy herätellä. Mitä? Miltä näyttää? 47, 47. Mitäs sniperi? Ei mitään. Periaatteessa jos perääntyisi ja sitten tekisi Overwatch-ansan, mutta se olisi hyvä. Mutta... Ei vitsi, mä menin sillä hevillä. Ei. Hemmeti, hemmeti. Okei, me ollaan... Ei vitsi. Joo, se... Misklikki. Toi saa turpaansa, varmaan kuolee. Oi hemmetti. No. Oi paska. Okei, toi tuli eteenpäin. Tääkin tyyppi on sillä lailla, että ei voida ampua rakettia millään. Ja sit sieltä tulee niiltä granaattia ensi vuorolla. Ja toi ampuu itse. Tää alkoi hyvin. Tää alkoi niinku ihan helskutin hyvin. Mites täällä on? Tää näkee yhä noin kaksi vaan. Nyt perkele, toi misklikkaus kyllä niinku... No. Okei, aika hyvä. Mutta tässä tilanteessa aika huono, voisi sanoa. Mitäs 32? Jos vihollisen tulivoimaa pystyisi vähentämään, niin se olisi kova sana. Ei. Hei! Mitäs tää näkee? Aha! Headshot. Sniperillakin alkoi olemaan nyt sitten huonot päivät, vai? Okei. Okay. Aha, se tuossa sen suojan ekalla laukauksella. Loistavaa. Loistavaa tässä tilanteessa. Noin. Paljonkohan toi ottaa damakea, kun toi berserkkeri? No näköjään ihan helvetisti. Tai menee niinku medikitit sitten, kun tää taistelu on ohi. Okei, mutta joo, rakettia tonne vaan ja toivotaan parasta. Joo, toi on ihan... Voi vittu, toikin kuolee varmaan tästä. Oh,
Tää meni kyllä niin, niin päin persettä nyt. Mitäs raketti? Yes. Nyt älä sitten enää muohitte, mut se sopis kyllä teemaan. Toi perserkkeri on yhä tossa ja se on suuri ongelma. Tää saa tuplasotin sitä vastaan. Voisi kysyä jo. Tän on pakko mennä vähän suojaan. Mut se saa yhden pois pelistä. Täällä olisi Runet Gun käytettävissä. Tuolla on ovet. Periaatteessa niin kun ei nyt, mennään tohon vaan. Ei näin. Ei näin. Okei, katsotaan mitä se tekee. Okei. Onko toi hyvä vai huono uutinen? Se ilmeisesti avannut tuon ove, ellei se pukaa. Tässä ei ole mitään suojaa. Tässä olisi ollut yksi suoja, mutta... Mut. Mennään tohon ruutuun. Voi tietty olla, että noi viholliset pääsee kulkemaan noista ovista ilman, että ne niin kuin ikään kuin aukee. Sillä lailla pysyvästi niin kuin mun kulkeminen aukeis. Tääkin tarvii reloadin kohta. Joo, ei kyllä toi ovi pukas. Ja, reloadi. Good to go. Joo. Mä luulen, että se hiilaa itteensä ensin. Se on aina ärsyttävää, kun vaikeuksia tulee sen takia, että on itse mokannut aika pahasti. We're green to go. Joo, voi olla, että se ei enää sieltä hyökkää sitten. Tarvitaan sen toisenkin tyypin medikitit vielä. Aikaa tommoseen ihme pyörittelyyn, mutta minkäs sillä nyt voi, kun on mokannut, niin täytyy vähän paikkailla. Good to go.
Niin. Oh, ei smoke. Toisaalta tää voisi parantaa kyllä itteensä. Tuo tulee se toinen supportti kohta vastaan, niin... Quiet. Do you hear something? Mä luulen, että jos tää jatkuu samalla tavalla, niin sitten on vähän toi se elävänä ottavinen, niin voi olla, että se jää niin kuin ihan turhaaksi toiveeksi. Oho, tuolla oli muuten seinä hajalla. Noin. Aha, semmonen bedside manner sillä. No itse asiassa... Ready to engage. Reloadataan ja tää tyyppi lähtee juoksemaan noin toiselle puolelle sitten. Ja sit voidaan edetä. Mhm. Onkohan se tolla puolella nyt se, joka juoksi karkuun? Hmm. Okei, täällä on tämmöstä. Okei. Paljon esteitä. Se on huono tolle sniperille. Onkohan toi huono? Ton vieressä seisominen se on aina kyseenalaista. Koska jos siinä osuu ja se räjähtää, niin mä en tiedä montako damagea tulee. Joo, tän meni. Kittiä olisi muuten tarvittu. Mut joo. Tosakin on joku generaattori ilmeisesti. Enemy spotted. Mm-hmm. Hmm. Ne on ilman cyberdiskiä vai? Okei. What was that? Se yksi mutantti on juossu ilmeisesti aika kauas. I've got a visual. Mm-hmm. Jaa, tuolla se on. Watch the sides. Joo. Mitäs raketti tässä vaiheessa? Aika hyvä. Jos se osuu. Yes. Laitteisto meni rikki aika paljon, mutta... Mieluummin nyt vaan rikotaan laitteistoa paljon, kun... mokaillaan tää homma enempää. Pitäis päästä suojaan. Vähän tommonen Ranet Gunni, mutta... Ei se mitään. Okei, mitäs meidän Snibu? Tällä ei muuten hyviä paikkoja nyt ollenkaan. Periaatteessa voi juosta takaisin tuolta vaan. Ja sitten jos menee tohon, niin vitsi antaa niin hyvän paikan noitten granaateille, että ei mitään rajaa. Ei reloadia. Noni. Okei, okay, se meni ihan ok.
Okei. Tää näkee jotain. Joo. Hyvä. Snipu. Nyt siellä on vaan se mutantti, joka on... Vai onks niitä kaksi niitä, mutta ne on heikoilla. Vähän granaatin paikka taas vihollisella, mutta... Täältä on vähän vaikea edetä muuten. Heti siinä granaatin paikka, juu. Mutta meillä on Overwatcheja. Yes. There's something out there. Ei. What in God's name are we looking at? I didn't want to believe it, but it's clear the aliens have been experimenting on the abductees. What could they be hoping to accomplish through this? Ja vähän se. Tosiaan mitään suojaa, mutta... Kuka tarvii hiiliä? Jaa, se on tuolla. Porukan kärjessä tietenkin. Oh, ei reloadia. Ole reloadi. Noni, just krysalideja. What could they possibly be storing in those tanks? Ne krysalidit tuli myös ikävän lähelle. Ja tää näkee vaan yhden. No, vedetään se headshotilla sitten. Ainakin yhdestä pääsee eroon. Se saisi double tapin, mutta... Ohos, jahas, 72. Yksi. Oikeesti. Toi on muuten varapläni sitten. Sillä on granaatti, niin se olisi pystynyt tappamaan nämä molemmat tosta. Mut yritetään hoitaa tää perinteisin asein. Yes. Ja sit saadaan vielä Overwatchikin osalle porukkaa, niin tää meni ihan hyvin. Yes. Enemies in sight. Taas kaksi. Ilman cyberdiskiä. Ne tais mennä just sillä, ettei snipu nää. No, näkeepäs. Okei. Okay. Mutta annetaan niitten olla siellä, toi snipu voi olla sellainen, että... Et. Look sharp. Enemies rolling up. Noni, mä menin taas ahnehtiin. Mutta mä jätin sen snipun onneksi sinne taakse. Joo, toi näkee joku tommosen.
Mitä Snipu näkee? Ei hitto. Se näkee just kaiken huonon. Noni, tää näkee oikein. Tää on oikea pelastus. Koska Berserkeri lähtee aina juokseen, kun saa hittiä. Niin nyt se toivottavasti tulee sitten... Mikä se oli? Yes. Yes. Kaksi jäi. Peli vähän lakaa jostain syystä. Ja silloin olisi muuten double tap. Ei vitsi. Damn, Mark Troverit on liian kaukana. Tuo olisi mahdollista ottaa elävänä näköjään. Ja se tiedetään jo, että Ranetkanilla se ei onnistu. Valitettavasti. Eli milläs? Tää näkee vähän kaikkea. Kuka saa kunnian? No itse asiassa tällä voisi olla semmonen... Siirretään tuohon. Ei se näe. No tehdään tämmönen... Vähän niinku perseilytemppu. Toisaalta ei. Säästetään granaatti. Joo. Kun mä haluaisin ton Snipun ja noin tuo etulinjassa olevat säästää vähän parempiin kohteisiin. Sen takia tommonen pikku perseily tossa. Onks nää... Jaa tonne. Joo. Ainakin tällä kertaa Berserkeri tiputettiin heti, että... Toi ei ole mikään vahvi vihollinen. Mä en tiedä, että hyökkäys saattaa olla vaan kaksi hittiä, mutta... Mutta onpahan yksi lähde pois pelistä. Olisi pitänyt melkein ampua tätä mutanttia. Joo, se ampuu sille. No. Luulin jo, että se tekee jotain outoa. Disabling shot 75. Ei täältä oteta elävänä tommosia ainakaan. He's dead in the water here. Ah. Eikä pysty reloadaan. Harmi, ettei double tappi toimi niin. Joo, hetkinen. Kenellä on... Täällä on medikitti. Joo. Ai, täällä on ammukset loppu. No, tolla sitten. Missä? No way! Ammu lisää. Mistä? Oi vitsi. Okei. No täällä on ammuksia. Kaikilla on vähän ammukset loppu. Joo. Mä luulen, että me saatiin kaikki viholliset, niin...
No tää ei paljon muuta voikaan tehdä kuin reloadata, mutta... ja lisää reloadia. Tänkin tarvitsisi reloadata, mutta... Pakko hiilata. No niin, eli yksi medikit käytetty jäljellä. Saako heavy sen vai saako toi... Onks toi meidän... Ei, se oli meidän toinen supportti, joo. Mä luulin, että se oli Assault. Tässä valastuksessa on vähän... huono, ei näin noita värikoodeja. Let's rock! Jepulis. No, kai tääkin voi reloadata. Tässä on hyvä tämmönen välivaihe. Ai, toi on elosa. Yes. Okei, se oli siis vieläkin elossa. Hyvänen aika. Tän tarvitsisi yhä reloadata. Tän hyödyllisyys tiimille on alhaisempi kuin tämän. Joo, tuolla on kaikki lisävarusteetkin jo loppu. Kun resurssit käy vähiin, niin sitä on vaan priorisoitava tollaan. Jaas. Onneksi ne on vaan kaksi mutanttia. Mutta niillä on high ground, joten mun peli on pelattu. 47. 85. Jebulis. Ja double tap, kiitos. Sniperi on kyllä niin kova. Nyt pitäisi vähän järjestellä porukkaa taas. Mitähän tuon edessäpäin on odottamassa. Eli tosta edetään. Aa, nää yhdistyy tohon. Onko siellä sitten melkein loppuhuoneen näköjä? Jonkin verran on matkaa vielä. Jäämutantteja. Siis täällä ei ole niin kuin... Okei, noi berserkerit on kovia. Ne vaatii niin kuin... Ne sitoo tosi paljon tulivoimaa. Mutta ei niin kuin... Missä on cyberdiskit? Niitten... Onks noi sentineelejä vai mitähän noin nyt on nimeltään noin? Niitten korjausdronit, niitä on näkynyt, mutta... Okei. Okay. Eli me pystytään etenemään ilmeisesti aikaa vapaasti. It's killing time. Se on aina taas näitä varmaan kuuluisia viimeisiä sanontoja. Snipukin voi vähän reloadata. Joo, Snipulla tulee aika kiire juosta tuolta muitten perässä, mutta... Kuvalta. Mutta... Kyllä se sieltä... pääsee aika nopeeta. Tuossa menee kuitenkin ryhmittäytymiseen vielä vähän aikaa. Varmaan hevit pitäisi saada tähän oven molemmin puolin, että voi sitten tulittaa raketteja vaan sinne sisään. Kun mä odotan yhä, että siellä olisi niin kuin sitä aikamoista vastarintaa.
Löytin väärän paikan, mutta ei se mitään. Meniks toi? Juu, se meni väärin. Misklikki. Joo. Että viittis kahteen jaksoon vetää tätä kenttää, mutta täytyy pitää kauko tässä. Oho. Siinä oli vielä jotain. Okei. Okay. Eli heavy tasemiin. Ja nyt toi tulee ylös tuolta. Kasataan joukot tähän ja sitten minä pidän pienen tauon. Katsotaan, että vai jakaisiko tän kahtia tän jakson? Tai tän tehtävän? Sitten jos joku mokaa. Mä en tiedä. On siellä suojapaikkoja tuo sisällä, joo. Noin. Niitten vuoro, joo. Eli jätetään tähän. Toi. Tästä tulikin näköjään kaksiosainen jakso. Mutta joo. Ei mitään. Toi jätetään tähän jännään tilanteeseen. Ja kiitoksia katselemisesta. Ja se on moro.